EM-kisat meidän osalta alkaa 23.8. Turkin Ankarassa. Vastaan meillä tulee ihan maailman ykkösmaita, eli Serbia, Turkki, Bulgaria, Kreikka ja Ranska. Meidän vahvuuksia on meidän hyvä joukkuehenki ja meidän huumori ja rentous ja tietysti myös meidän pelinälkä. No lähdetään sellaisella asenteella, että joka pallosta lähdetään taistelemaan ja nauttimaan. On kyllä ihan mahtavaa 30 vuoden tauon jälkeen, että Suomen naisetkin on EM-kisoissa ja se on asia, mistä jokaisen tämän joukkueen jäsenen tulee olla ylpeä ja toivottavasti myös muut on siitä ylpeitä. Kannustakaa meidät kotikatsomassa voittoon!